Jani Vilmunen, taisi olla aika värikäs pelipäivä. No joo, en mä tiedä. Koko ajan missä vaiheessa ei ollut iso stäkkiä, niin ei sitten nyt ollut niin hirveän hauska pelata. Joo. Paskaa korttia ja en mä kyllä tänään paras peli pelata. Joo. Tuntuu, että olisi pitänyt olla enemmän sitten. Tuli aloituspöydässä siinä aika pahojakin vastustajia, Krause ja Uske ja tää tanskalainen Rentkösen nimi. Joo, niin se oli tietty, ei semmonen pöytä, mitä mä toivoin. Että tää viimeinen pöytä oli ihan hertsi, mutta en saanut siitäkään tehtyä stäkkiä. Viimeisen jakoon kuumasin jonkun. Joo. No, kuitenkin vielä ollaan mukana. Minkälaisin fiiliksiin tästä nyt voi lähteä vähän pienemmällä stäkillä huomiseen? No, hyvä, että on huomenna messissä, niin ne pystyy tekemään jotain. Semmoinen tietysti toivoisin alkuun saa stäkkiä, niin pystyisi alkaa pelata tuota peliä. Joo. Nyt on aika lailla korkea-arvoa. Mutta sä ilmeisesti oot aikeissa lähteä täältä suoraan Monacoon sitten, kun tää pelit täällä päättyy. Ei, kyllä mä käyn lataa himassa. Aha, joo, mutta tuut Monacoon kuitenkin. Hyvä, eli me nähdään sun pelejä tässä lähiaikoina sitten lisääkin. Pokeritieto seuraa tietysti innolla. Pelit täällä loppuu ja sitten me siirrytään Monacoon. Ja toivotaan, että huomenna sun pelit lähtee kulkemaan mukavasti ja voidaan tehdä sitten iloinen haastattelu siinä vaiheessa, kun on sekki koulussa. Kiitos.